Täällä on toiseen talliin tuotu kilpa-autosta vähän osia. Takakelekkaa. Se on nopeaa katsottu läpi, että ei oo ratkeillut mistään eikä mitään muutakaan. Ja sitten pitäisi tuo kallistuksen vakaaja vielä hioa ja maalata ja vähän jarruhilippeitä. Mua pitäisi kans joskus tässä saada maalauskuntoon. Joo, eli täällä. Tää on helvetin tilava huone. Tämmöisessä pienessä 8/4 huoneessa mukava ruveta työstämään tämmöisen, mutta täällä on jo lämmin. Täällä on roikkumassa vähän kaiken näköistä. Siellä on sitten noita laippoja ja aksilat on siinä ja niin joo, ja muutama perämurikka. Ja siinä oli, voin kyllä sanoa, että en edes muista, olisiko ollut jotain lampunkehikkoja. Lykättiin vaan tämmöiset osat kätteen, että maalaappa ne pois. Ei ihan niin heti ruostuisi. I have my shitty old car and I drive it very far. State is not formidable, engine is unkillable. All these burners that I did, my car is a 90s kid. Dinged and bruised I choose, you don't make them like they used to. Expensive cars can suck it, my favorite rust bucket. Beamer, Audi, Mercedes, in the 90s they were best. Expensive cars can suck it, my favorite rust bucket. Hei vaan, koitetaan vähän taas välillä kuvaillakin jotakin, on jäänyt vähän vähemmälle tässä nämä kuvailutouhut, mutta koitetaan parantaa. Uusi tuulilasi on tullut. Kiitoksia Aki Mäki-Pelkola ripeästä toimituksesta. Pakosarjaa on tehty. VP Motorsportilta tuli meille Pulsaarin ahdin. Se on jo onneksi sovitettukin autoon. Täällä on vähän pakoputkiverkkiä, täällä on vähän dampereita, täällä on vähän kiertokankia ja tasapainotukseen lähteviä nyt moottoriosia on tossa kattonut vähän valmiuteen. Saadaan ne siitä menemään eteenpäin ja alustan osia kun lähti silloin sinkkiin, niin nyt näitä on täällä sitten. Elikkä nää oli aika erinäköisiä. Ja tää on nyt siis sinipassivointi tämä mitä näille tehtiin ja näistä tuli tosiaan aika jeesin näköisiä. Ajatuksena oli sitten kun tuossa ensi viikolla on vähän reissutyön tynkää, niin meidän pitäisi saada auto pyörilleen tällä viikolla ja sitten viikonloppuna sunnuntaina viedään Kokkolaan sitten näitä moottoriosia tasapainotukseen ja sieltä pitäisi Toni-pojankin saapua. Terve! Ei onnistu jäinyt niin hyvin. Oletko vaihtanut työpaikkaa? Joo, olen vaihtanut työpaikkaa. On kiva. Kyllä, musta on tullut vetari-ekspertti. Joo. Kävin semmoisen pienen koulutuksen siihen. Minkälaisia vetoakseleita meillä on? Onko meillä jotakin mallia näyttää? Itse saa. Siinä On. nurkalla. On. Tämmösiä villettiosia saa tilattua. On aivan brand new. Ei mistään samanlaisia. Näköjään tehtaan on tullut vähän virheitä. Ei oo, meidän saatiin hyvät alennukset näistä. Ne on hyviä. Ne on niinku A1. Miksi näissä on karvoja? Tehtaan tullut. Aivan niinku tehtaan tullut virheitä. Se oli kato virhekappale tuon maalaukseen tullut vähän ongelmia. Kasataan vetareita. Tai yritetään kasata. Siellä on kato tehtaalta. Ai. Tuo on tullut tehtaalta. Oota. Aika linttainen on. On. Saatiin hyvää hintaa nämä. Nuo on siis me joutiin tehtaalta, ei niitä ei saatu enää. Nämä on taas tehtaan tavaraa. Sillä on kato poorit suojattu, ettei jälkeä mihinkään. Vessapaperilla. Ei. Kuulee mukaan talouspaperia. Ollaanko me köyhiä? Ei me olla. Nyt sä otat sen pois, mä unohdin mikä on mistäkin, mä levitä yhtään enempää näitä.
Joo, mä alan putsaamaan. Kyllä. On, kuvaapas tuolla. Nämä itse tehdyt hologit on musta sen näköisiä, että nämä on ihan niin kuin, tässä on jengat. Tää ei liiku mihinkään. Niin kuin se niinku mutteri teet. Mihin toi niinku kuuluu? Mikä se on? Mitä sä teet tällä hetkellä? Tämä kuuluu todennäköisesti no aika monenkin paikkaan, mutta se tällainen hydrolineste täällä sisällä. Täällä on aika lyhkäinen pätkä, joku on vähän särkenyt, katon näin. Mutta mitä sä nyt teet? Täällä on hirveästi kaikkia kiiltäviä osia. Eli takaa kelkkaa. Niin. Mitäs meiltä puuttuu vielä? Aivan. Joo, mitäs muuta? Mutta jos puhutaan nyt niinku vaikka ennen sunnuntaita. Nythän on tosiaan perjantai-ilta. Niin, ja ennen sunnuntaita homman nimi on se, että... Joo, tuolla on lattialla tommonen hirveä kasa kaikkea kiiltävää, niin niistä tästä tulee meidän etutukivarnet. Tiedä kärsiikö semmosia, joka kuvailla oikein paljon sitten. Joo, on ollut kivaa. Mihinkäs me mennään sunnuntaina? Kokkolaa. Mitäs me Kokkolassa? Onko kola? Viiää osia. Niitä osoite viiää sitten, jos ne Joo. löytyy. Mitäs ne vie? Ne mitä löytyy. Voi. Elikkä... En minä tiedä. Kaikki mitä pitää tasapainottaa. Näin yksinkertaisesti. Lohkoja, kampia, tuo laatikko. Sano nyt Ollille jotakin hyviä terveisiä, että se tukehtuu aamukahviinsa, kun se editoi tätä. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Haluatko se pyörittää tätä vähän, että se näyttää hienolta? Pyörähdys. Jumissa. Minnekäs sä oot nyt oikein lähdössä? Jannelle. Värityshommi. Ja noin tunti myöhässä aikataulusta ja sovitusta niin kuin normaalisti. Ja jännä, että kaikki jää aina näin viime tinkkaan. Joo, tämä pääsiäinen on kiireistä aikaa. Joka vuosi. Mä soitan sitten, kun tämä leviää tuonne Minne? välille. Veturi vai kärry? Kaikki. Kaikki, Ja koko mies. esitys. Ja mies. Koko esitys. Saat ottaa jälkikasvu auton kyytiin ja lähteä pelastustehtävään. Joo. Mennään katsomaan mikä se mukavempaa. Katsoitko sä tännekin? Voin mä kattoo sinnekin. Ei tästä näe, pitää olla täältä. Niin täällä oli lisää palasia. On. Osa on vielä tekemättäkin. Niin. Kontin luukku puuttuu. Joo. On sitä ilmeisesti muottia. Mutta itse osaa pitäisi tänään tehdä. No niin, Jannelle päästy. Päästy auton kanssa ja vähän aloiteltiinkin jo tossa homma. Terve! Terve! Mitä sä teet? Tänään tämmöstä. Vähän urtsin poistoa näköjään. Ihan hyvä lipanpuolesta oli tehnyt. Menikö meidän boileri poikki? En tiedä kuinka monen tunnin työ nyt tässä tuhoaa. Kaikki eskaloitu muutamissa sekunneissa. Joo, sitten aivan niin kertapalana ei otettu enää tuonne muottiaihioon pois. Se vaatii aina ainakin väkivaltaa. Meillä on tänään varmaan vähän hiomista ja maalaamista. Joo, kyllä tänään tehdään.
vähän maaluhommia. Joo. Sä hait meille maalialastakin ja Joo, J-Coveri sponsoroi tuota maalit, niin kuvataan niitä sitten vähän myöhemmin, mitä sieltä saatiin. joo. Se on kyllä hyvä, ettei kaikkia revitä ihan sun kanssa selkälihasta. Niin, on se mukava. Täällä on ne tuoteesittelyt. Jahas, jahas. Niin tällä maalataan. PCT-purria. Kuulemma kilpa-auto on täydellistä. Että Onko aikaisempaa kokemusta tämmöisellä maalaamisesta? oon mä tämmöisellä aika paljon kaikkea semmoista maalannut, että vanteita ja kaikkea, että on kyllä kestävä maali, että pysyy ihan hyvin Meillä on paikalla. heti useampi purkki niitä. Ja sitten Jarmohan on Mirkan myyntimies, tuo J-Coveri, niin se antoi Mirkan teippiä tämmösiä. Ai Nämä on kaikki vähän erilaisia, että tällä periaatteessa pystyisi vettämään nyt se rajaan, että tästä jää tosi pieni se Joo. raja. Tää on sitten semmoista perinteistä pahviteippiä, mutta on keltaista. Itse tykkään ainakin tätä käyttää. Joo. Tätä en oo vielä ennen käyttänyt, niin kokeillaan mitä se tekee. En tiedä yhtä. Se ei kumminkaan haavateippiä ole. Ei oo. Joo. Tai on se ollut joskus. Ainakin nuo toisen merkkiset on ollut hyviä haavateippiä. Joo. No jos ei kokeilla tänään semmoista, että jos kokeiltais vaan miten soveltuu tuohon automaaluuseen. Niin joo. Kokeillaan nyt, että miten ne pysyy kiinni siellä. Kyllä, näillä päästään jo aika pitkälle. Joo. Kuka sä oot? Minä olen konsultti. Kysymättä neuvoja. Nahkatakkimies. Tuli uudella Pemarilla pihaan ja... Mä laitoin aika paljon kovettajaa, niin Ei kuitenkaan savunut. tää ei vissiin. Tää reagoi vähän eri lailla. Ja huomenna mennään virpomaan. Huomenna virpomaan. Oi voi. Sulla oli komia lakki päässä. Sekin on JS-pinnat teetetty. Omalla rahalla ostettu. Onko niitä myyntiin asti? Ai näitä. Niin, vai onko ne vaan hyville asiakkaille? Pirun hyville asiakkaille. Perttu ei ole vielä tarpeeksi hyvä ollut. Vai mitä Perttu? Mitä? Et ole ollut vielä tarpeeksi hyvä asiakas. Joo. Aina tulee nillitysti jostakin. Oot vaihtanut vaatteita niille. Välillä vähän. Näytän näitä kaikkia muodikkaita vaatteita. Ihanasti tuon nelosen. Tää hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Montako autoa oot muuten maalannut, ootko laskenut? Ai niinku ylimaalauksia vai? No vaikka ylimaalauksia. Ylimaalauksia alkaa nyt olla varmaan se 10 ja 20 välissä. Varmaan joku 15 noin suurin. Joo, entäs sitten niin Kaikki tässä niinku periaatteessa sanotaan, että 1,5 vuoden sisällä melkein kaikki. Joo. Tai 2 vuoden sisällä. Yhden koupen ainakin minäkin tiedän, mikä oli itse vähän tehty jo puhelia alkuun. Niin, ja sitten onhan tässä tehty.
Niitä nyt on ainakin enemmän, että, tai justiin, että laskin nekin nyt ylimaalaukseksi, missä on vaan kori maalattu ilman kattoa. Kaikki muu paitsi katto jäi. Nekin laskin kyllä ylimaalaukseksi. Semmonen sama työ, mutta vähän materiaalia menee lähemmällä. Joo, katossa harvemmin varmaan on niinku semmoista ylikittausta vaativaa. Ei siellä oikein onneksi. Jos nyt ruostetta vähän joskus on, mutta sitten se on maalattu. Joskus on niin hyviä, että ei tarvii kattoa maalata. Menee kiillottomaan. Ja sitten on X määrä kaikkia ihan varmaan irto-osien maaluita. No joo, niitä nyt on varmaan se... On se varmaan toistasataa ainakin nyt tässä. Pitäis Kaiken pitää aina maailman. seinään viiva. Niin. On niitä ollut kaiken maailman hommia aina. Ja oot todennut, että tämä on vaan niin mukavaa. On tää parasta, ettei vaihtais päivääkään. Muuta kuin heti kun keksit mitä sitä tekisi. Ei vaan. Tästä täytyy tykätä. Jos ei tykkää tästä maaluuhommasta, niin sitten ei kannata tehdä. Jos ei tästä nyt oikein tykkäisi, niin ei sitä nyt tänäänkään olisi tullut lähettyä tänne sitten maalailemaan. Niistä saatais viettää vaikka perheen kanssa semmoisen arkipyhäpäivän. Niin. Sitä saattaisi olla vaikka pilikillä tai... Tai sen hiihtämässä. Niin, hiihtämässä, totta kai. Ollin kanssa hiihtämässä. Eikös Olli tykkää hiihosta? Kaikki tykkää hiihdosta. No milloinka se maali lentää? Perkele kun pitkä pitteistä. Joko sä maalat? Joo. Äkkiä. Täällä alkaa konsultti hermostumaan. Pitää vielä pyyhkiä pölyliinalla ja... No anna sä mulle liinan, minä tykkäsin. Mä luotan. Kaikki pitää aina tehdä. On sitten syyttää vaan itse. Onko se Janne nyt oikea värinen? Mennäänpä katsomaan nyt, mitä nämä poikille totesi. Ne on 3 varttia nyt töpsytellyt noilla pensseleillä ja repinyt tuohon harsua. Tuommoinen puistonpenkki sitä tulee. On muuten ergonominen. Kylläpä. Ja kestää kyllä tuhtimpaakin tammaa, että siinä sen verran rupeaa olemaan . Ui. Tällähän haetaan sitä vetopitoa, että tästä tulee pikkusen painavempi kuin se. Joo, ja tämähän on siis etusplitteri tämä koko kapistus. Lähkäsepä siihen se nyt. Näyttävästi. Otan heti kun tuo meidän päällikkö antaa luvan. Tämähän on vähän pahimoilleen nopea. Eikö tehdään 2 palasta niinkö? Mä puhutan tänne reunaan.
Mä otanko pohjaa? Ei tarvitse. Niin. Oho. Oho. Olipas. On ne voi editoida. Onko se räikiä? Kamerata Siinä se puistonpenkki nyt kuivuu. Huomenna eletään jänniä hetkiä sen kanssa, että lähtee se teheenä ilman. Mitä veikkaat, kumpi on parempi puistonpenkki, se millä istut vai tämä? Tämä on ainakin tämmönen sopivan nahkeinen, kato liuun pörssissä. Mä tänne vaan. Näkeekö sitä mitään? Ei. Voi helvetti. Mutta kai kurkistit sä niitä. Kyllä ne on Nasalla kysellyt, että mitähän teillä tuolla Mersun etupäässä. Nyt se selviää. Onko vähän maalannut autoa? On maalattu. Tuliko hyvä? No kyllä sitä nyt kehtaa käydä katsomassa itseäsi. Noista mustista kohdista ainakin. Aika kiiltävää tavaraa oli. Isompia tulisi. Niin se on hyvä, että siinä pysyisi niin, että ensi vuonna sitten hiilikuitukatto siihen. Ruvetaanko tämä varovasti tähän heti? Joo, hyvä. Jos joku raja on huonon näköinen, niin minä olen rajannut. Ihan oma haukuttaa. Niin jos nyt riksumpi kaveri ottaa tuonne pultin mukaan. Ja kyllä se on muussakin tonne, että se on tässä ollut aika hyvin nää hommillaan. Joo. Mutta niin näihin voisi tehdä sitten ne tiedätkö semmoset kiinnikkeet, että Niin saa jotakin. Niin semmoinen. rullat ja sitten vaikka nippusitteet siitä tai oorenkaat tai... Joo. Joo, ja Se on lampun. hyvä. Lampun Pidetään vaan, että se on nyt tuossa ja... Jeps. Niitä sitten sen verran väännellään ja käännellään näitä kattoa. Kyllä se on ilo vetää tuo hiekkatie 100, että se on hiekkapuhalletta kun pääsee kotiin. Niin. Mä ajaisin kylään kautta. On se. Hyvä väri. Tuo oranssi ainakin. Kyllähän musta on aina musta, mutta oranssikin kyllä osuu hyvin. Se on tommonen sopiva. Onko auto huomenna pyörillä?
Ei, koita nyt pyörittää. Mä oon tähän jengätä saanut aika hyvin. Nyt pyörii jo sormi. Mä käydäänkö me porakoneella tuikkaamassa siinä? Ei. Mä lähden sinne märkään saunaan ja kuumaan kaljaa juomaan. Mä oon tuonut tuotannon. Ei se voi tuotannon. No. Oi! Oliko mä iskarit minkälaiset? Takaiskarit. Hukkasit käydä. Mä käännän vähän kameraa, niin mä voin pitää kiinni siitä. No, tällaiset. Onko mä sitä uudet? Ei, no kiinalaiset, en tiedä mistä Toppanista varmaan ajettu. Joo. 13,90 kappale. Peräkärryiskarit. Kyllä. Ei oo parissa vuodessa mennyt kyllä miksikään. Ei oo, en mä tiedä näkköjä jotenkaan, ne lähet kun vaan oli paskasta. Joo, ja siis tiskiharjalla pikkusen hinkkasin niin. Mutta siis joo, ei mitään vikaa. Toinen näistä suojakumeista ja toisen iskari vähän mennyt. Niin. 2 hassun vuotta näköinen. ja ensimmäistä kertaa pientä pesua. Niin. Varmaan. No joo. Ei yhtään meni lyö kamera paskaksi. Teki sille ottaa tosta kuule